kansalaiset. Täällä Suomessa on uusi, uhkaava ja järkyttävä päihde, joka on vanha päihde, jota nyt Suomesta hävittää jo aikaa. Joka on lakikin meilattu. Se ei ole viina, se ei ole tupakka, eikä se ole kannabis sekä heroiini, vaan tämä päihde on tuettu niin uhkaavaksi Suomen kansalaisille, että sitä on enää laivoltakin saa. Tämä on hirvittävä myrkky. Katsokaa tätä, katsokaa tätä. Lakupiippu, kielletty hedelmä. Katsokaa, kielletty hedelmä. Oi mikä aine. Lakupiippu, kattokaa mikä myrkyllinen. Oho, tämmöinen kielletty hedelmä, huhho. Katsokaa, tämä minun ystäväni, tämä kuvaa tämän hetken, kun minä nautin tätä kauheata tuohon. Katsokaa, nämä aromit, se katsotaan minun pääni. Katsokaa. Lakupojat potki. Nyt en mäistä, miksi lakupiippu pitää kielletä. Oli pojat piippu. Näkemisiin. Moi moi. No gunshots, but they gettin' low.